teemme. Ranta. Nyt laittaa kiinni. Tää on ihan kiva. Kiva hotelli. 400 tonne kuussa. No. Ja sitten hinta 750. Yhteensä viikko. Mikä hinta on? 750 yhteensä viikko. 750. Joo. Mennään hissiin nyt. Paina. Jompi kumpi. Ihan sama. No. Paina. Olen painanut. Vähän. Okei. Mennään nyt. Täällä voimme odottaa. Täällä on uima, altaat ja Joo. aamukahvilat. Ja Joo. toisesta puolelta pääsee ilman rappusia. Odottava. Joo. No. Voimme katsoa siellä. Mennään auringon puolelle. Hei, tule tänne. Mennään tämä alas, sitten voimme... Tuolla ylhäällä on No. neloskerros meidän huone. Parkki. Jossain siellä. Columbus. Joo. Suosittelut. Okei, missä on menossa? Me ollaan menossa Kamison rannalle. Ja? Se on siitä kiva, että siellä ei tarvi olla hiekalla, vaan siellä on semmonen ihana nurmikko, missä voi olla eikä sit hiekkaa koko ajan mukana. Joo. Ja mennään semmoiseen kohtaan, missä on vessa lähellä. Okei. Se on tärkeetä. Joo. Tämä on siellä El Dorado. Tuossa hotellissa me ollaan oltu ekan kerran. Ja siinä alapuolella on Jessica karaoke. Se oli hyvin helppoa tulla alas ja sitten se oli karaoke. Okay. Hissillä vaan. Hyvä itse asiassa heille, joilla on ongelmia kävellä ja näin, niin vanhemmille ihmisille, niin toi hotelli on hyvä. Tai, siis se oli silloin Airbnb, mutta siis se oli todella hyvä. Ja tosiaan ei tarvitse... tuolla? Joo, ei tarvitse tulla kuin alas hissillä, niin sä oot baarissa. Joo. Ei tarvitse lähteä mihinkään. Ja sit kotiin huoneeseen takaisin. Eli toi baari tossa. Ja se on sitten yhden suomalaisen Minnan. Yksi suomalainen Minna on siellä töissä. Ja, ja siellä on sitten tapahtumia. Jersey Cow. Joo. Joo. Joo, sitten. Siellä mä olen varattu aikaisemmin. Tuo. Minne? Barang. Tuo. Mikä se on? Tää on Jersey Cow. Joo, siellä on mitä tapahtuu tänään. Joo. Mikä oli tänään? Se sunnuntai. Missä on sunnuntai? Mun silmät ei näe. Joo, okei. Saturday, Sunday. Ai siellä on se nainen, Lou. Ja karaoke bar. Se on kiva. Okei. Joo. Sitten. Annasta. Tää mikä? Sitten me saadaan tämmönen. Ja? Niin me kertoo, että me ollaan asukkaina siellä hotellissa ja sitten me päästään käyttämään uima-altaita ja vetejä ja muuta. Siellä. Niin ja sielläkin on karaoke, mutta se oli tyhjä eilen. Mutta se oli 9:30. Se oli niin aikaisin. Niin. Se. Sitten täällä on Tää vähän. tällä samalla kadulla. Ja. Niin, tää on yleensä meidän Kebab-paikka. se on meidän jatkot. Että täältä saa kebabia kaljaa yöllä. Ja ei ollut pahoja hintoja. Ja.
Ja todella hyvää. Ja mä sain vielä chiliä ja valkosipulia. Joo. Se ratti. Joo. Täällä on kasinokin, jos joku haluaa kasinoa. Ne on minikasino. Joo. Tenerife, Playa de las Americas. Sitten sä liität, kun sä nostit rahaa, mitä se tulee? Joo, siis sit kun nostin rahaa Santanderista, katsotaan, että mulla on kukkaro mukana, joo. No. Niin ekalla kerralla ne ottaa semmoista maksua, mutta tokalla kerralla sä saat ilmaiseksi, ettei ne ota enää, jos sä nostat lisää. Yleensä ne ottaa komissiohintaa. Mutta Ja täytyy katsoa minä tuolla. Ne on paljon ihmisiä ottaa aurinkoa. Joo. Mä en tiedä, täällä ei vaikuta olevan niin kova aurinko nyt. Ei, se on ihan Ei ok. tarvii hirveästi rasvotella. Ei, Tylsää. se on ihan ok nyt. Tähän markettiin ei kannata mennä, ne huijaa. Jaa. Tää minimarket. Ja katso tuolla. Tää on se meidän iltareitti. Ja. On sit tuolla Katso tämä hinta 20 Costa €. Adeessa on joo, diskoja sun muita, mutta siellä on hirveästi ongelmaa. Siellä pyörii huumeet. Joo. Niin. Ollaan sielläkin pari kertaa käyty. Nuoriso on siellä. Joo. Siellä on monta diskoa ja hirveä menoja aamuun asti 6. Ja siellä pitää me mennä. Tuohon kahvilaan me tullaan tänään kello 6. Nähdään Minna. Joo. Mulla ei ole nyt mukana ruisleipää ja kauraleipää. Mä annan ne myöhemmin, ettei sen tarvi raahata niitä kotiin. Ja. Tossa me yleensä syödään. Paistaa aurinko. Eilen ei paistanut aurinko. Oli viileetä. Ja. Kylmä tuuli oli eilen. Mä jopa palelin. Minä jolla on aina kuuma. Ja. Se menee tanoon. Matka laukkuun. Varo. Otetaan vähän häräkkoon me. Otetaan vaan. No jotain, jos siellä on semmonen se pyyhe sulle ja Joo, mene eteenpäin. Joo. Oi, tämä kato Pikachu. Älä hattu. Mä oon kaikkilais. Okei. sitä tuolia, no. Mikä tuoli? Semmonen puhallettava tuoli. Katso, jos on se. Kavereja? Onko sulla paska? Missä? Kaveri, perkele. Ei ole sen. Pidä mun painoa. Odota vähän. No. Ja sitten. Ja Las Palmeras. Joo, tossakin on supermarket. Onkohan tossa? Pitää olla vain iso kauppa. Mitä sä? Joo, kato puimalle. Enemmän tuolla eteenpäin siinä.
Katso tuolla. Joo, sitten. Toivottavasti se ei mennyt rikki, kun mä pamautin laukun lattialle. Mikä? Ei. Oho. Mitä menee tuolla? Tai oi kato. Makee. Haluatko mennä tuolla siellä Kamisan tai kaveri vetämään tuolla? Ihan sama mulle. Joo. Mennään rannalle tuolla, jos haluat. Tai ei mennä tänne. Tuostakin pääsee. Joo. Eiks niin? Joo. Voimme mennä tämä Santiago, voimme hohditella. Queen. Today, Matam. Joo, kannattaa ostaa super isosta kaupasta kaikki. Joo. Sipsipussi maksoi, paljon se oli? En muista. 4 euroa. En muista, mutta siellä pitää tehdä aina. Joo. Nää pikkusuperit, niin ne on aika Joo. kalliita. On, kato, hieno tuolla, kato. Eikö se Minna asu tossa? On. Vähän tossa. Ja menee tuolla sitten. Okei, tämä on hieno se. Joo. Nyt takia tuli vaan. Oliko sulla tuota kameraa viimeksi? Ei, mä en oo. Ei ollut, joo. Tämä on Nina. Toi on mulle ja, Ja minä. Sulle. Joo. Täällä näin. Ja vähän oikkoa tie, kyllä katso rannan. Joo, ja kiva tämmösiä. Vulkaan, kato. Tämmönen kaktus. Mä ihan piruttain vien sen 15 senttiä sille, kun mulla on ihan oikeesti vien. Joo. Tässä on aika hienosti. Tämä on Parkki Santiago. Joo. Ja voilà. Löytyihän se paikka. McDonald's. McDonald's, se on hyvä täällä. Olimme viimeksi kerran. Ja, joo, Pitää mennä kerran. ja joskus. Totta kai. Siinä on, minä tulen jo. Joo. Mennä tuolla. Joo. McDonald's tuolla. Jaa, tämä on parempi. Ai kun ihanat aallot. Mikä päivässä meni? Eilen. Eilen mentiin suoraan 10 pintaa. Jaa. Eli 2 tuntia taaksepäin täällä, eli Suomen aika 12. Niin mentiin The Drunken Duckiin, mikä on mun lempipaikka. Siellä on ihanat karaoke-hostit ja Joo. muutenkin saa hyvää palvelua ja huumoria. Jaa. Niin mä lauloin In the Army Now, ihmiset lauloi mukana. Jaa. Ihan eri kuin Suomessahan ne istuu vaan ja katsoo tuoppia. Kato. Ja sitten mä lauloin. Siellä oli aika paljon ihmisiä. Siellä oli semmonen Soulman tuli laulaa yli tunniksi. Sebastian Soulman. Ja. Silloin ihmiset tuli tanssiin. Ai hirveästi tanssiin. Tosi hauskaa. Sitten sen jälkeen jatkoi karaoke. Ja sitten mä päätin, että nyt mä laulan, kun täällä on tämmöistä porukkaa, niin Sex on Firing. Ja sit mä räjäytin koko paikan. Mä olin ulkona vetää kaljassa. Toinen. Ihmiset
lauloja, huusi, taputti ja tanssia. Ne oli aivan ihania. Sitä ei tapahdu Suomessa. Ja. Valitettavasti. Ja ei tapahtu mitään. Kato. Kato näin aallot. Ai. Tuolla on paljon surffaajia. Mä käytän mun kamera tosi hyvin. Ja tossa ihmiset istuu ja nauttii ja katsoo mereen. Mä voisin eläkepäivinä mennä tohon kattoo mereen ja rauhoittua. Täällä? Niin ihan piistäs. Tässä on ihana istua. Aha, täällä on hiusia. Aha. En mene. Siinä on kyllä ihan kiva istua ja katsoa. Ja. Surffailijat menee siellä. Jäätävä Metropolis. Sitten nyt lähtemme Ties tämä. mitä Sini sanois? Tuolla on haita. Sini sanois, tuolla on haikaloja. Joo. Täällä on vaikka mitä kivoja paikkoja. Se on ihan ok. Viikon riittää se ihan. 2 viikon liikaa. 10 päivää olisi hyvä, Joo. koska matka on niin pitkä. 6 tuntia. Joo. Ensi kerralla 10 päivää. Katsotaan vaan miten ne lennot sopii. Että Joo. aina kannattaa katsoa mitkä päivät on halvimpaa lentää. Joo. Sitten valita mistä mihin. Ja mikä on tärkeä, se on raha. Joo, vaikka mun lento maksoi Norvegian. Lähti aamulla 9 aikaa ja takaskin on iltapäivällä niin 400 miinus sit 70 cash point pistettä mitä mä saan kun mä käytän korttia koko ajan. Joo. Joku mä maksoin tämän. Joo. Ja sitten eli maksan kaikki Norvegian, mä saan pisteitä ja sitten mä siirrän omalta tililtä rahat sinne. Niin 70 € siis Benidormin jälkeen, 70. Eiku, kesäkuussa. Melkein vuosi, niin 70 € tuli. Ei paha. Täällä pitää vetellä joskus. Voi toi ois Karitalle, life is better on the Balkan. Ah. Paljonkohan noin maksaa? 10. Oi, 10. 15. Mun pitää ostaa. 10 €. 15 €. Joo. Tämä paikka pitää No aina parvekkeella. Siellä. Tää on se kuulee musiikita. Me kävelee alas. Koska mennään tonne? Joo, huomenna. Huomenna mä tuletaan. Joo. Kamison jälkeen. Joo. Sitten vähän kalja. Joo. Sitten voimme nauttia. No? Aika makee On, väri. kato mennyt. Ja kato, tuolla on toi ostoskeskus, toi on. Tötsä tuolla. On. Katso, sä voi uida. Oi et, ajan tuohon. Pitäisikö mä tulla tähän? No nyt tuolla. Täällä on vessa. Mä katon vähän pohjaa. Se on muta pohja. Eikö hiekkaa? Joo, no. Hyvä vähän hiekkaa. Täällä pitää mennä kyllä jo. Tulen vetää kaljaa tuolla. Ja sitten mennä. Tuolla voimme tulla joskus sitten. Voimme tulla joskus, istutaan. Joo, mä haluan tähän. Ja sitten
Tuolla on musiikki, sitten Ja me sit joo. voidaan vähän tehdä. Milloinkohan ne aloittaa sen musiikin? En vaivailla voi myös tuolle mitä on. No, they don't want to see. Näytti vähän tuota aluetta. On. Ja että pääsee uimaan. On. Toihan on kiva. Huomenna. Joo. Mutta missä on jälkeen? Mikä selässä tuolle musiikki? Joo. Tää Golden Miles on tuolla. Joo. Mitä täällä nyt? Taas mitä nyt? Tämä on Parque Santiago tuolla. Tämä ei ole missä on, voi mennä ihan heti ohi tuolla. Se menee mikä kaikki kauppakeskus. Joo. Mennäänkö siitä ohi kun tullaan? Joo. Mä katson sen viinan nyt valmiiksi. Onko Joo. siellä? Se tekila. Kimi haluu 2 pulloa. Se oli kuulemma paras tekila, mitä se on ikinä juonut. Joo. Sen nimi on... Mikä se oli? En tiedä. Matsika. Ei, Mastika. vasika. Mastika vai Mä tiedän mastika. Mastika. Chini. Mm. Ei kun tekila. Oliko se mastika? Mulla on kuva siitä. Joo, mitä hattu. Onko hyvä kaveleta? On. Shakira. Mä ostan sitä. Siellä Shakira. Joo, sitten mä ostan sitä. Puna ja rommia. Joo. Pitää ostaa Sepalle, mä ostan Tonille. Puna ja Ja pitää ottaa vain tämän sangria, vain 2 pulloa, mitä pulloa. ai sangria. Joo, vain 2 pulloa. Ja täällä on halpa. Ei mutta. Mut täältä vaan saa sitä hunajalikööriä. Tää on varma. Kanarian saada. Mä oon ostanut sitä On, joka se on täällä. No minne olemme menossa, Nina? vuosi. Mennään Nurmikolle. Mikä nimi? El Camison. Joo, hyvä. Ja ostettiin se iso alusta pyyhesysteemi jo 3 Ja. vuotta sitten. Todettiin, että se on hyvä. Hyvä siinä nurtsilla. Ainoa, että kun mä oon vanha, niin mun on vaikea niin makaa. Että mulla on kaiken maailman puhallettavia juttuja mukana. Ja. Koska mä olisin halunnut jonkun pienen tuolin. Ei nyt tullut vastaan. Okei, nyt jatkamme. Kohta olemme. Siellä pitää mennä suoraan. Se menee siellä Santiago. Sellainen pizzapaikka on. Siellä on paljon paikkoja tuolla. Tähänkin voisi tulla pizza. Oh, tämä on pizza myös. Pizzaa italialaista. Mm. Tämä Toni pitää täällä se teki tämän. Tämä Camison. Joo, ja se asuu täällä. Ongelma se tuli vähän kaukana sun karaokepaikka. Niin. Se samanlainen kun se menee nostamaan. Okei, pitää meillä auttaa jo meidän paikka. Joo,
Siinä lähellä vessoja. Olemme johtaa. Sitten menen koltamaan mitä sun tupakka alkoholi. Joo. Filmaatko sä nyt? Häh? Filmaatko nyt? Joo. Joo, okei. Nyt on taas taputtajia On. jossain. Tää on Big Redi. Tuommoista tuolia mä tarkoitan. Tamalainen, joo. Joku pieni. Jossakin on selkänoja. Kuunnelis matkalalla. Tuolla noita pussia. Ah? Näetkö pussin? Mikä? Siinä on just semmonen, jos voi istua sisään. Joo. Siellä on marketissa varmaan. Joo, siitä ei katso. Ei mitään ongelmaa. Ongelmassa pitää ottaa paikkaa, tää on nurmikko. Se vessa on tuolla. Joo. Se on liian kaukana vessassa. Joo. No olemme jo täällä. Nyt mä tykkään täällä. El Camisón. Katsotaan. Heillä on puhelin takana perseellä. Joo, se kuulee musiikkia. Joo, mutta perse. Joo, toivottavasti ei me istu. Se on hyvä tuli. Kyllä, tykkään. Tuossa on tommonen, mutta se oli liian lähellä ihmisiä. Tuossa on sun selkänoja. Siellä onko vessa tuolla? Tämä on se paikka. Selkänoja etsin. Häh? Eli semmonen vähän, että mä voisin nojaa puuhun. Tossa oli yksi. Mut siinä oli lähellä ihmiset. Joo, mutta siellä joku mikä se on. Onko tämä vessa? Tai Toi on vessa. Joo. Tänne kautta koko juttu olette tämä. Okei. Okay. Mä katon minkä näköinen toi on tuolta puolella. Jaa, kato nyt. Joo. Vai kato. Mä menen siellä shopping center. Talavia, pizza. Kaikenlaiset talavia. Niin. Ah? Ei, nyt. Tänne saa tulla kuka vaan. Mä en tiedä paljon se maksaa, mutta tää on kiva paikka. Tää on ihan tässä meren lähellä. Niin. Täällä. Eli tänne saa. Aika iso uima-ala. Ah? Maksetaan vaan se tuoli, niin siinä vaan. Täällä? Se on varmaan vain tämä assu täällä. Ei mä nyt assu täällä. Tää on Parque Santiago. No mennään kauppakeskukseen. Kauppakeskukseen. Lähdetään. Korealta. Ah? Pitää katsoa Tää
Tuossa lukee. Katso mikä on takana. Hoddari on siellä. Katsotaan. Tämä on kauppakeskus. Oliko täällä se alkokauppa? Ah? Tää ei ollut se alkokauppa vielä, se on myös kauemmana. On vähän. Joo. Aika hieno. Hieno puu. Mm. Hienosti leikattu. Ihan hyvä. Täällä supermarketissa on. Jaa. Kato tonne ylös vuorille, siellä on pilviä. Tonne päin niin ei tuo aurinko vastaan. Mm. Katso mikä on tuolla, se on paljon umbrella. Ja mennään tuolla. Joo. Sex shop. Meillä on purilainen siellä. Burger. Siellä on toinen Santiago, missä he asuvat joku paikka. Joo. Tästä se vie koirat. Toihan on kiva. Ja, joo. Varmaan koirille kiva. Katsotaan vaan. Nyt meillä on tämänlainen juttu. Hah? Ei oo tonnoa. Kato, siellä on tuonne pizza. Kuta sinä haluat? Tämä on Hotel La Siesta. Joo, mitä ne nyt? Ai se on filmaa. Joo. Joo. Se on vähän... Mennään ostoskeskukseen pieneen Jaa. sellaiseen. Täällä on niin hyvä ilma, ei ole liian kuuma, ei ole liian kylmä, ihana. Täällä on kaikkilaista. Täällä on hyvä kauppa, siellä on mango. Täällä on sketchö. Tuo on tuolla. Oho. Okei. Siellä pitää mennä.
No. Siellä kun kävelemme silloin suoraan mennä missä on alla. Tuolla suoraan menee tämä Golden Mile. Katsole niitä, mitä? Mä mietin, että mun pitää ostaa se limepullo. Joo. Se oli tosi hyvää. Katsotaan. Tämä on Golden Mile. Tuolla. Ulbit, siellä on mahalla katsomaan. Siellä on Mattila kenkä, siellä Salando. Siinä. Siis täällä on niin hyvät soodat, että aina pitää ostaa. Mikäläinen se on? Tää on nyt joku toinen maku taas. Okei. Tulee kahvia ja... Joo. Okei, nyt caffè latte. Cappuccino. Thank you. Gracias. Hyvä. Mä tykkään, kun ne laittaa kanelia tuohon. Tää on kanelia. Kato. Se on kanelia. Tuokin pitää filmata. Otamme zumo de naranja. Ja caffè latte. Joo. Hyvä, ihan luonto. Mä en osaa sammuttaa. Tämä on kauppakeskus. Joo. Meidän pitää saada se matkalaukun lukko kiinni sitten. Joo. Työkalu siinä. Joo, meillä aikaa kun tulemme tämän huomenna. Tätä mennä tuolla. Se menee ihan nokkossa aika. No se on 4 leipää. Se oli hyvä leipä. Oli. Tämä on kauppakeskus. Joo. Oliko se vaikka tuolla se alkupaikka? En tiedä. Ai sen, mä en löydä, siis mä oon semmonen. Mä oikeesti löydän. Tämä ei vähän tommonen, tämä ei ole Miami, mutta on vähän sama näköinen. Miami Beach. Ja Miami Beach. Don Johnson. Miami Vice. Kyllä niitä juokse siellä. Kyllä nyt on kyllä semmonen heikko olo vähän tänään. Ja. No, mutta se menee myöhemmin pois. Se oli hauska. Oli kyllä niin hauska. On joka tapauksessa, on ihan ok. Ja miten se aika menee noin nopeasti? Tämä on muista tulemme tämän sisaren. Nyt voiko
tuolla pizzalla jossain. Se oli tuolla. Uimavaatteissa. Se on enemmän semmoinen vaihtajia. Se on mulla paljon aikaa tarvittaa katsoa. Joo. Tuolla on jo. Tuonne. Siellä olimme kerran. Muistatko? Tuolla. Joo. Se on ihan paskaa. Joo, eikä tullut tarjoilija, me Joo. lähdettiin pois. Istuttiin ja odotettiin kauan. Ja mitä menet siellä tuolla? Joo, se on jo. Meillä on juna. Ja mennään tuolla. Niin ne alkojutut pitää hoitaa. Ja sisään. En mä ois muistanut, että se on tuolla. Mä aina vaan kävelen Ja. perässä. Joo. Mä en oo yhtään ajattelen, mä vaan kävelen. Ja kun se menee tänne, menemme tämän suoraan Kamissomen ala. Joo. Kauan. Enää tulemme tuolla. Oikein ihana aurinko. Mm. Mennään tuolla nyt. Joo. Nyt pitää mennä tuolla perässä. Juna. Mene Espoon keskus. Joo. Leppävaara. Olemme siinä tuolla pizza mennä tuolla ylhäällä. Joo. Joo, mennään tuolla. Pitää laittaa Tonille ja se Timille se video ja kaljavideo. Joo, mennään tuolla. Joo. Joo, se oli pakko pysähtää. Tänne on muuten tästä kävelty niin monta kertaa. Joo. Tästä. Ja kaikki tämässä on kuin kauppakeskus. Me mennään tuolla siellä sisällä. Ja siellä mikä hassu tämä slinkona tupakka. Joo. Mä oon paljon nyt. Katso. On tuolla. Joo, siellä. Vasta sen mukin, Täällä likkori. vasta mukin, koska se oli niin pieni se kahvipussi. El Camisson on tuo. Joo,
aina siinä. Joo.